FaZe Clan sai alkunsa alun perin Call of Duty-pelisarjan ympärille syntyneestä peliklaanista, jonka jäsenet kuvasivat toisiaan tekemässä uskomattomia trickshotteja peleissä. FaZe kasvoi nopeasti ja alkoi hiljalleen muuttumaan ammattimaiseksi yritykseksi samaan aikaan, kun kodissa alettiin järjestämään kilpapeliturnauksia, joten joukkue perusti oman kokoonpanonsa. Nykyään FaZe Clanilta löytyy joukkueita ja pelaaja Fortniteista, Call of Dutystä, Fifasta, Rainbow Six Siegeistä, PUBGista sekä tietty CSGOsta, jonka kokoonpanon taival alkoi 4 vuotta sitten. 2015 talvella Ruotsin kovimpiin pelaajiin silloin kuulunut Michaelelle oli juuri erotettu Nipistä, ja hän alkoi heti pohtia uutta joukkuettaan yhdessä belgialaisen supertähden Screamin kanssa. Huut liikkuvat joukkueen liittymisestä legendaarisen CS1.6-organisaatioon SK Gamingiin, mutta lopulta toukokuussa HLTV raportoi uhkapelisivusta Kinguinin allekirjoittaneen sopimuksen uuden kansainvälisen kokoonpanon kanssa. Team Kinguinin alkuperäinen kokoonpano oli Adil, Scream, Bentlitom, Mikael, Michaelelle, Bill, Ricardo, Fox, Pacheco, Howard, Rain, Nygaard, Alexander, Skytten, Carlson sekä valmentaja Dalito. Kinguin oli ensimmäinen isosta tähdistä koottu kansainvälinen joukkue CSK:n aikana. Kaikki pelaajat joutuisivat kommunikoimaan englanniksi äidinkielensä sijasta, jonka uskottiin nousevan isoksi esteeksi, ja moni muu ammattipelaaja epäilikin Kinguinin pärjäämismahdollisuuksia. Joukkue osoitti kuitenkin nopeasti olevansa totinen haastaja kahtaan esimerkiksi Virtus Proon Face It League 2015 turnauksessa voittaen kolmannen kartan 16-0. Skytten joutui terveytensä takia jättämään kesällä Gaming Paradise-turnauksen karsinat välistä, ja häntä tuuraamaan odottiin Mousesportsista nuori huippulupaus Niko. Niko osoitti taitonsa, kun joukkue voitti karsinnat, mutta syksyllä pelatussa Gaming Paradise-turnauksessa osoittautui kuitenkin todella paljon ongelmia järjestelyissä, eivätkö joukkueen silloiset pelaajat ole vielä tähän päivään mennessä saaneet palkintorahojaan. Pien poissaolonsa jälkeen Skytten lähti pysyvästi joukkueesta ja hänen tilalleensa odettiin aiemmin LGB eSportsissa pelannut Dennis Edman. Kesällä joukkueen valmentaja Dalito sai potkut joukkueesta, kun selvisi, että hänen vanhalla Steam-käyttäjällään oli Backban ja uudeksi valmentajaksi odettiin Legia. Kingunin onnistui selviämään karsinnoista vuoden toiseen majoriin ESL One Cologne 2015, jossa se ylsi aina pudotuspeleihin asti. Tanskalaisen TSM onnistui kuitenkin kaatamaan joukkue helposti kartan 2-0. Syyskuussa Gamers 2-organisaatio lähti mukaan CSGO:hun ja Kinguinista tuli G2 Kinguin. Espanjalainen organisaatio otti riskin vielä tuoreen joukkueen kanssa, mutta mahdollisuudet pokaaleihin kansainvälisen kokoonpanon avulla olivat korkeat. Reilu viikko muutoksen jälkeen Scream sai todella kovan tarjouksen entisestä joukkueestaan Titanista ja lähti takaisin ranskalaiseen kokoonpanoon. Hänet korvasi aloituskokoonpanossa Jakem, joka siirtyi Copenhagen Wolvesista. Lokakuussa koko organisaatio uudelleen brändäsi itsensä G2 eSportsiksi, ja näin joukkue oli valmis vuoden viimeiseen majoriin DreamHack Open Cluj-Napokaan. G2 selvisi lohkoista ja kohtasi puoliväli erissä Virtus Proon. Kaikkien yllätykseksi joukkueen onnistui voittaa ottelukartoin 2-0. Semifinaalissa vastaan asettui turnauksen ennakkosuosikki, ranskalainen Team Envias. G2 voitti ensimmäisen kartan ja tasoitti pelin Infernossa 13-15 tilanteesta jatkoajalle. Joukkue pääsi toisella jatkoajalla kierroksen päähän finaalipaikasta, mutta hävisi lopulta Infernon sekä kolmannen kartan ja putosi majoreista. Turnauksen jälkeen Dennisiä pyydettiin maailman parhaimpiin joukkueisiin kuuluvaan Fnaticiin ja hänen tilalleen otettiin Team Dignitasista Ace. 2016 alkoi suurella uutisella, kun FaZe Clan ilmoitti ostaneensa G2 kokoonpanon huuttuun $700,000 hintaan. Organisaatio seurasi Envin ja Optikin jalanjäljissä laajentaessaan Call of Dutystä Counter-Strikeen. FaZen silloinen kokoonpano oli Joakim, Jakem, Myrbostad, Howard, Rain, Nygaard, Ricardo, Fox, Pacheco, Mikael, Michaelelle, Bill sekä Philip, Ace, Airstrup. Joukkue selvisi alussa useamman turnauksen pudotuspeleihin, mutta ei sitä pidemmälle. MLG Columbus 2016 majorissa FaZe koki valtavan pettymyksen jäädessään lohkoihin, jonka jälkeen Michaelelle ilmoitti lähtevänsä joukkueesta, jonka oli itse luonut. FaZen kokoonpano täydennettiin Envistä potkut saaneella Kiyoshimalla. Vuoden toisessa majorissa ESL One Cologne 2016 joukkue epäonnistui toistamiseen jäädessään jälleen lohkoihin. Elokuussa joukkue ilmoitti Allun siirtyvän joukkueen uudeksi AVP-pelaajaksi ensestä, ja Foxin, jota oltiin joukkueen perustamisesta asti kritisoitu huonon pelitasonsa takia, oli viimein aika siirtyä syrjään.
Fiskelän oli aina pelannut todella vapailla taktiikoilla, missä tähtipelaajat juoksentelivat ympäri karttaa ja koittivat ampua päitä. CSGOn meta oli kuitenkin kovaa vauhtia menossa enemmän taktiseen suuntaan, ja tämä pisti joukkueen etsimään kunnon pelinsäästä johtajaa, joka toisi parempaa rakennetta tiimipelaamiseen. Astralixista juuri potkut saanut Kerrigan siirtyi lokakuussa FaZe Claniin, ja joukkue alkoi heti saavuttamaan korkeampia sijoituksia. FaZe eteni vuoden ensimmäiseen majoriin, E-League Major Atlanta 2017, häviämättä karsintaturnauksessa karttaakaan, ja selvisi puolivälieriin asti. Easy lähti helmikuun alussa Northiin pelatakseen jälleen kotimaisessa joukkueessa, ja tämä sai FaZen etsimään uutta tähtipelaajaa kokoonpanonsa. Huhut olivat jo kauan kiertäneet Mousesportsin Nikon ympärillä, ja päivä Easyn lähdön jälkeen organisaatio ilmoitti hänen liittyvän joukkueeseen seuraavan turnauksen päätyttyä. Tämän pelaajasiirron huuttiin olleen uskomattoman $500,000 arvoinen, joka tekee siitä isoimman koskaan CSGOssa. Pelaajien tarkkoja ostosummia ei silti yleensä koskaan julkaista, joten varmaan tietoa ei ole. Joukkue selvisi ensimmäisessä turnauksessaan IEM Katowice 2017 finaaliin saakka, mutta hävisi hallitsevalla majormestarille Astralixelle. FaZe Clan voitti seuraavan turnauksensa Star Series Season 3 ja jatkoi vakuuttavalla tasolla kesän majoria kohti tultaessa. PGL Major Krakow 2017 turnauksessa FaZe jäi kuitenkin viimeiselle sijalle häviten kaikki ottelunsa. Tämä oli valtava katastrofi, joukkueen oli aika tehdä isoja muutoksia. Fnatic ja Navi olivat molemmat pitkän aikaa pelanneet ailahtelevin tuloksiin, ja majoria seuranneen pelaajatauon aikana FaZe siirsi Allun ja Kiyoshiman penkille ja ottivat uusiksi pelaajikseen Olofmeisterin sekä Guardianin. Olof oli valittu 2015 maailman parhaaksi pelaajaksi ja Guardian toiseksi parhaaksi. Yhdessä Nikon ja Reinin kanssa FaZe Clan vaikutti paperilla kaikkien aikojen tulivoimaisimmalta kokoonpanolta. Tuloksia ei tarvinnut odottaa kauaa, kun joukkue voitti syksyllä ESL One New Yorkin sekä E-League Premierin ja eteni Epicenterin sekä IEM Oaklandin pudotuspeleihin. Vuoden loppuun mahtui vielä yksi turnausvoitto, kun FaZe juhli ECS Season 4 voittoa joulukuussa. 2018 alkoi E-League Major Boston turnauksella, eikä voittajasuosikista ollut epäilystäkään. Isoimmat haastajat Astralis ja SK Gaming eivät olleet huipputasolla, joten kaikki oli pedattu FaZen majorvoittoa varten. FaZe selvitti tiensä jatkoon uudet haastajat vaiheesta 3-1 tuloksella, ja pudotuspelipaikka irtosi häviämättä karttaakaan. Joukkue voitti puoliväli erissä Mousesportsin 2-0 ja kaatoi vakuuttavasti samoin lukemin Navin semifinaaleissa. Finaalissa vastaan asettui suuri yllättäjä, pohjois-amerikkalainen Cloud9, joka oli kuin ihmeen kaupalla taistellut väkisin tiensä finaaliin. FaZe voitti avauskartan juuri ja juuri, mutta hävisi overpassin ja ottelu eteni kolmanteen karttaan. Infernossa FaZe saavutti 15-11 tilanteen. Guardianille tämä oli uran kolmas major-finaali, Olofille uran neljäs. Vain yksi kierros merkitsisi nimeä historian kirjoihin jokaiselle pelaajalle. Mutta Cloud9 tasoitti pelin jatkoajalle. Ja lopulta voitti ottelun sekä majorin. Joukkue mokasi täydellisen tilaisuutensa, mutta ei luovuttaisi siihen. FaZe tuli maaliskuussa pelatussa IEM Katowice-turnauksessa toiseksi ja selvisi DreamHack Masters Marseilleen sekä Star Series Season 4 pudotuspeleihin. Keväällä 2018 joukkue kuitenkin kärsi, kun Olofmeister ilmoitti ottavansa taukoa pelaamisesta henkilökohtaisista syistä ja häntä tuuraamaan tuli nipistä lähtenyt Exist. Varapelaajan kanssa FaZe Clan saavutti Australiassa pelatussa IEM Sydneyssä finaalipaikan ja juhli paras viidestä kartasta ottelun jälkeen kultaa juuri uudistunutta Astralista vastaan. Toukokuussa Exist siirtyi Fnaticiin ja Olof palasi takaisin aloituskokoonpanoon, mutta ruotsalaisella ei vielä ollut kaikki kunnossa, kun hän jätti taas kesällä useamman turnauksen väliin. Tällä kertaa häntä tuurasi nuori Crowman. Vuoden toinen major, FaZe Major London, pelattiin syyskuussa ja FaZen pelaajilla huuttiin olevan ongelmia enää luottaa kapteeninsa Kerriganin taktiikoihin epätasaisen vuoden jälkeen. Nikon huhuttiin johtavan joukkuetta useimmissa peleissä, Kerrigan vain seurasi sivusta.
Joukkueen selvitessä lohkoista pudotuspeleihin, Nico ja Kärkin vahvistivat huhut ja alkoi näyttämään, että jos joukkueen peli ei yhtäkkiä parantuisi, Nico siirtyisi tilapäisesti IGL:ksi ja Kärkinin tilalle etsittäisiin uusi kapteeni. Puolivälierä häviö Astralikselle ei luvannut hyvää, ja vaikka joukkueen onnistuikin voittaa syksyllä vielä Epicenter 2018 turnaus, siirrettiin Kärkin joulukuussa lopullisesti penkille. Tammikuussa 2019 FaZe Clan ilmoitti heidän viidenneksi pelaajakseen Adrenin, joka oli syksyllä erotettu Gambitista. Hän pelaisi joukkueen varapelaajana, kunnes sopiva pelinsäännön johtaja löytyisi kokoonpanoon. Organisaatio kertoi ottaneensa samalla uuden valmentajan Jankon, joka siirtyi Mibristä. Kun FaZeltä puuttui varsinainen johtaja, Janko toi joukkueelle tiukan treeniaikataulun ja rutiinit, mikä nosti tiimi pelaamista. FaZe Clanin onnistui voittaa vuoden toinen turnauksensa E-League CSGO Invitational, johon kuitenkin osallistui vain 4 joukkuetta. FaZen tilanteesta johtuen eivät odotukset silti olleet korkealla IEM Katowice-majoriin tultaessa, mutta joukkue uskoi itseensä ja saavutti puolivälierä paikan. Huhtikuussa pelattu Star Series Season 7 osoittautui todella vaikeaksi FaZelle, kun joukkue joutui peluttamaan Jankoa Guardianilla ollessa ongelmia Kiinan viisumiinsa kanssa. Joukkue lopulta putosi jo lohkoissa, mikä enteli todella huonoa joukkueen jatkoa ajatellen. Huhtikuun lopulla pelattiin Blast Pro Series Miami, johon osallistui FaZen lisäksi muun muassa maailman 3 parasta joukkuetta. Toisena päivänä maailman ylivoimainen ykkönen Astralis kuitenkin mokasi oikein kunnolla, kun joukkue hävisi kaikki 3 peliään, joista viimeisen FaZe Clanille. Tämä takasi jälkimmäiselle paikan finaaliin tappiotta pelannutta Liquidia vastaan. Pohjois-amerikkalaisten oletettiin jyräävän finaali 2-0, mutta kuten viime majoreissa, Liquid suli täysin tärkeimmän paikan edessä, ja FaZe Clan voitti finaalin 2-0 juhli jo vuoden toista mestaruuttaan. Kevään saavutukset eivät loppuneet siihen, kun joukkueen onnistui myös voittaa lohkonsa ESL Pro Leaguein uudistuneessa formaatissa, ja selvitti tiensä näin ollen suoraan kesän finaaliturnaukseen. Toukokuussa FaZe Clan ilmoitti uudeksi pelinsäiseksi johtajakseen Neon, joka siirtyi Adrenin tilalle aloituskokoonpanoon. Hän tulee olemaan koeajalla, joten vielä ei ole varmaa, tuleeko hänestä vakituista pelaajaa, mutta mahdollisuudet on ainakin luotu menestykseen joukkueelle. Ja sen jälkeen pelaajaesittelyihin. Ensimmäisenä valmentaja Janko YNK Paunovic. Janko on aiemmin pelannut Nikon kanssa samassa joukkueessa, joka toimi osasyynä hänen siirtymisessä FaZeen lähtiessään Mibrin valmentajan roolista. Janko tunnetaan yhä parhaiten hänen analysointityöstään CSGOn parissa. Hän toimi analyytikkona useammassa majorissa ja sitä ennen observerina. Janko myös oli ensimmäinen, joka teki Weatherman-osiota Dreamhackin lähetyksissä. FaZelle hän on tuonut paljon kurinalaisemman peli- ja harjoitustyylin, joka on auttanut joukkuetta suuresti. Sitten joukkueen varapelaaja Filip Neokubski. Ne on pelannut suurimman osan ajastaan Virtus Proossa, jonka legendaarinen viisikko oli yli 4 vuoden yhdessä olollaan CSGOn historian pisimpään samana pysynyt kokoonpano. Joukkue hajosi helmikuussa 2018 ja Neo lähti aktiivikokoonpanosta joulukuussa. Häntä pidetään yhä CS1.6 parhaimpina pelaajina yhdessä Nipin Forestin kanssa, vaikkei Neo olekaan pärjännyt viime vuosina CSGOssa yhtä hyvin. Puolalaiset vaihtelevat roolejaan useasti joukkueensa sisällä, joten IGL:n rooli ei ole Neolle uusi, mutta aika näyttää, mitä hän saa aikaan FaZen tähtipelaajien kanssa. Olof, Olofmeister Kyber. 2015 maailman parhaaksi pelaajaksi valittu Olofmeister oli Fnaticin kasvot yli 3 vuotta, juhlien silloin myös 2 major-mestaruutta, mutta joukkueen hajotessa käsiin siirtyi hän tähtipelaajan roolista enemmän taka-alalle FaZe Claniin. Menestystä on sen jälkeen tullut epätasaisesti, ja ei voi sanoa, tuleeko hän koskaan saavuttamaan samaa tasoaan ennen 2016, kun hän satutti kätensä. Olofmeister on ainoa pelaaja maailmassa, joka on pelannut CSGOn joka ikisen majorin pudotuspeleissä. Ladislav Guardian Kovac. Samaan aikaan, kun Olofmeisteria pidettiin maailman parhaana pelaajana, oli Guardian maailman paras AVP-pelaaja, kantain silloisen joukkueensa Navin 2 peräkkäisen major-finaaliin. Nykyään molemmat pelaavat samassa joukkueessa, mikä tuntuu yhä käsittämättömältä. Guardian pelaa todella alhaisella hiiren herkkyydellä, mikä mahdollistaa aivan käsittämättömän tarkat flikit vastustajan päähän. Hänet valittiin myös 2015 maailman toiseksi parhaaksi pelaajaksi. Ja sitten Howard Rein Nygaard. Rein on ainoa jäljellä oleva pelaaja, joka on pelannut kokoonpanossa aina 2015 perustamisesta asti.
2017 huippuvuonna jumalaisella tasolla pelannut norjalainen on sen jälkeen hiipunut, mutta on näyttänyt lupaavia merkkejä viime aikoina. Jotta joukkue nähdään taistelemassa maailman parhaudesta, tulee Reinin pelata huipputasolla yhdessä Nikon ja Guardianin kanssa, niin major-finaali saattaa olla vielä jälleen mahdollista saavuttaa. Ja viimeisenä Nikola Niko Kovac. Niko oli ehdoton tähtipelaaja aiemmassa joukkueessaan Mousesportsissa kantaessaan tiimiä lähes jokaisessa pelissä. Moni väitti silloin, ettei menestystä tulisi muissa joukkueissa, mutta kun hänet vihdoin 2017 ostettiin Feisiin, ylsi joukkue ensimmäisessä turnauksessaan finaaliin ja voittivat seuraavan. Nikon käsittämätön ymmärrys vastustaan liikkeestä kierrosten aikana saavat hänet aina tähtäämään oikeaan suuntaan. Nikon nähti myös HLTV:n maailman rankingissä 2018 siellä 3 ja 2017 siellä 2. FaZe Clanilla on vielä pitkä matka takaisin CS:n huipulle, mutta näin kovilla pelaajilla se on vain ajan kysymys. Erittäin paljon kiitoksia katsomisesta, tykkää tilaa jos pidit, tiedot on kerätty HLTV:stä sekä Liquipediasta. Jatkossa mun kaikki eSports-videot tulee tosiaan pelaat kanavalle, joten muista käydä tilaamassa. Ei muuta kuin seuraava video pariin. Momoo!